tänne kuvataan Skywars ja Jomin kanssa. Joo, ja tuota, meikäläinen Jomi PvP ja nyt kuvataan Teppon kanssa Skywarsia. Ollaanko me mukaan samassa? Ollaan. Niinpä näyttää. Nyt vähän paskaa alussa. Tällä kertaa me en tippunut suoraan Void. En mäkään. Mennään kyllä. Hei, tää on tää mappi muuten, missä mä joskus aikoina vitu pelasin sun kanssa, sit sä rakeisit ja sitten mä hidastin sen hienon kohan. Niin, missä mä rakeisin? Kun oli homonäppylä. Mua näppylä. Oppas kyllä hiljaa auton rinnas. Auton rinnas. Siin pyörän vanne. Ja se annetaan vähän aina kakku edessä, kun olisi täällä sillä. Kun mä en osaa nyt. Oi perse. Et tipu nyt täällä kuolet. Mä tipuin. Et tipu. Joku pomppeli tulee tänne, niin mä ammuin sen. Vai vittu toi tuolla on. Joo! Mä ammuin joku alas. Ei vittu, mä en ihan tota sanoa, mutta nyt sä kuolet. Ei vittu, ei osu. Keskellä. Joo! Mä ammuin toi 11 alas myös. Hyvä. Mut se yksi ei tippunut alas, koska se pääs veteen kai. Pääsi jo sen. Ja vesi pois, idiootti. Miten toi on noin Daldo? Siis se, oi vitsi, toi yksi tulee tuoda mun saarelle ja se kohta laittaa toi vittu naama. Ei vattuna ärsyttäviä naamoja. Ei vattu tuolla laittaa tänne laavaa. Hei, tuu auttaa mua, toi laittaa tänne kohta laavaa. Ui naamakulli. Se otti kyllä bovi esille. Ei vittu! Pärkälä! Ei nyt, älä oo vittu tosissa, että sä vitu laavaa siihen vitu Jonne laitettu taistelemaan vitu läski. Kato, kun sä kuolit etsillä. Vetekka! Toi oli muuten läppäkohta. Ei vittu perkelee. Tämä muuten laitan tupeen. Mäkin. Ei vittu perkelee, vittu toi oli läppä. Pääsikö se hyppäämällä? Et sillä pääs. Mä kiertelen tätä saaria ympäri Suomen maan. Olen postelioni pattelio. Olen postimies. Mitä vittu? Onko se pate postelioni? Nyt lähti henki näillä kaikilla kuule pois. Henki pois vaan! Ei vittu, mä joudun homoseittiin. Ei myös tipu. Se on se vittu soppa. Kuule, etsillä levis. No niin, tää matsi just tässä näitä. Käykääpä tilaamassa toi Jomin kanava ja mulla vähän lagittaa tää läppäri, mä hyppäsin vähän kanssa peliin. Mutta käykää ihmeessä tilaamassa toi Jomin kanava, sit tulee deski ja kommentoikaa ja tykätkää ja painakaa peukkua pystyy ja kaikkea, et se ois kuule sit ensi jaksoon. Morjens!